Is that you, Santa Claus? Ja sekamelska! Ups! Mitä vittua mä teen? Good hunter, I am a doll here in this dream to look after you. My name is Natalia. Pursue the I have 500 different sexual diseases. I will channel them into your strength. Strength? Ei, se lausuu se vieläkin samalla tavalla. Vittu 10 vuotta ja se ei osaa vieläkään lausua strength. To embolden your sickly spirit. Strength? Joo. Strength. Let the echoes become your strength. Let me stand close. Now shut your eyes. Lower. Did you speak with German? He was a hunter long, long ago. But now serves only to advise them. Onks jotain uutta? Jävälo tommonen! Municipal pellets counteract poison. Musta tuntuu, että mä tuun tarviin näitä, kun mä meen viemäriin! Lyhtyy! Oh baby baby, it's a lyhtyy. It's a lyhtyy. Lopeta. The image upon this parchment allows one to envision the rune with clarity. Allows a hunter to awaken again without losing blood echoes. Hunter chief emblem. Fuck! Kympi tonni! A goth emblem. Opens the main gate that leads to the round plaza of the great cathedral. Eli tänne tuli pari tämmöstä lisää. Minkä takia tää nyt kaikki parkuu? Lopettakaa nyt helvetti! Mihin vittu se äijä meni? Wow. Loser. What a loser! Lisääkö Strena nyt sit tota mun attack damagea? No, hädin tuske. Toi ei lisää mitään. Ups. Älä koske muuhun, hyi helvetti. Mä sain siit jonkun suolen nyt itseasiassa, joo. Mä tiedän miksi mä sitä kattonut, mä olin niin innoissani, sit mä tapoisin. Sword Hunter Badge. One of the badges crafted by the Healing Church. As it was, clerics transformed into the most hideous beasts. Ilmeisesti mä en nyt päästä tänne. Joo. Mulla oli siellä joku toinenkin reitti kyllä, mutta tota, kai mä sit menen tänne. Saatana, mä unohdin sitä aivan kokonaan. Ampuja jävä. Siis tää FPS droppaa kun mä rollaan. 2015, next gen konsoli. FPS alle 15. Alle 30. Oh. Johan rupes säpisee. Mä pääsen tästä, pääsen. Saatana. Näitte mikä väistää, mä olin valmis. Mä oon niin valmis kyllä. Madman's knowledge. Skull of enlightened... Mitä se? Skull of an enlightened madman used to gain insight. Touched by the wisdom of the great ones. There's more than one? Used to gain insight. Making contact with the Eldritch Wisdom. Level of insight or depth of inhuman knowledge needed to ring special bell, but induces frenzy. Hetkinen, tää vaikuttaa... Mihin mun modeli hävis? Mitä tapahtuu? Hetkinen, tää vaikuttaa... Mihin? Voi vittu sua. Wow, ime säkki. Säkki ime. Hei nopeesti tänne näin, mä tarvii helaa. Kuka on ollut tässä? Madman's knowledge. Hullut miehet tietää. How's the queen of the toilet seats?
Se jätkä tietää. Se tietää, mihin pippelit menee. Oh, älä ole surullinen. Tapan sinut. Jumalauta, mikä vamppu! Mä sanoin, että se tietää pippelit. This guy knows his penises. You're swinging it wrong. Nice. Oops. Ei tänne enää tota tehdä. Outsider! Shut up! Arvatkaas muuten mitä. Tähän olisi pitänyt ottaa molotovi mukaan. Voi pallit sentään. Kuinkahan paljon mä kuolen, jos mä nyt menen tonne? Holy shit! Teki nopeasti. Äkänen. Äkänen jävä. Ah, eli te oksennatte. Tätä mä odotin. Näytätte sieltä, että te oksennatte. Ei kuvottavilta. Jotkut näistä asioista on ihan saatanan creepy, mitä mä näkee ja kuuntee ja kuulee. Verrattuna aiempi Soul Seriesin peleihin. Kattokaa mun helmaa, ihanaa! Jos mä pyörin tarpeeksi kovaa, niin musta tulee helikopteri. Taistelumekaniikka ja muut on ihan jees, kai. Mä oon itse asiassa, mä oon positiivisesti yllättynyt tästä. Beware of hind. Lukiks se silleen? Saat jumisa. Eiku bird. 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 Ok. Jesus! Vittu te pidätte paljon ääntä. Mitä helvettiä. Ei linnut ääntele noin. Ei pitäis tulla sieltä kakaa. Mutta kuuluu vaan ja vittu nää jätkät hyppää feissiä. Saatana. Hetkinen! Onko se rotta, kissa vai sika? Rotta! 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 Sika! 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 Spiemäri sika! Spiemäri 9 damagee! Persereikä! Vittu sä olet rumaa. Mä pidät muuten kans aika saatanasti elämälöä, jos et huomannu. Smack my bitch up! Smack my bitch up! Vittu se on taistelut on niin saatana äänekkäitä, mitä helvettiä! Soul Hunter badge. A badge crafted long ago at the workshop attests to one's prowess as a hunter of beasts. Certain things can only be entrusted with a hunter in possession of this badge. Or so they believe. Ok. En mä tiedä mitä täällä tapahtuu, mut ok. Oot kaunis mies. Ai kiitos. Siis mä pistin uutta huulikiltoa tänään. Se on testissä. Testissä uusi huulikilto. Ai vitsi, mä oon ihan kauhea. Ohohohoho. Tervetuloa seuraavaan. Bensaa, bensaa. Wow, mikä väistä. Jättäks mitä me koitetaan nyt? Mun mitä haju mitä toi tekee? Tapattaa, mut se on se mitä se tekee. Tää nyt tarkoittaa sitä, että siitä vihollisesta tuli vaikeempi mua. Niinku seuraava kerran kun mä menen sinne, niin se satuttaa mua enemmän. Mikä on ihan pitu ihanaa, koska mä kuolin tähän jo. Mene! Vittu! Wow. Mihin vittu mä jumi? Tohon väliin. Ei, lopeta nyt. Mitä tapahtuu? Koita keskittyy, mies. Mies, mies, koita keskittyy! Kastotu. Mä oletan, että mä en muuten saa niitä aiempia enää, koska mä kuolin kaksi kertaa nyt putkeen. Mä en saa niitä aiempia suolia enää. Sä perisessä se nyt oli. Se oli täällä. Mä muuten käynyt täällä vielä. Oh shit. Mä en oikeesti käynyt täällä vielä. Jos tässä käy silleen, että mä putoon, niin
ainakaan vielä. Saatana, kun on lähellä. What ho, friend? Oh. A hunter, are you? Hunter? Oi, mä aio hunter! You know not in Jon Snow. To welcome the new hunter. Kiitti. Shake off cape! A hunter must... Must hunt. I will haunt you, baby. Ei, mihin ne ruumiit muuten meni? Oi, mitä? Vittu! Saatana. Ah. Aivan. Joo, joo, sori. Jesus. Mä pystyn mä hyppään tonne. Musta tuntuu, mä en pysty hyppään tonne. Ei sieä päin käyty. Ukonoa, ukonoa. Karvainen kikkeli. Jos mä menetän tässä energiaa, niin tonne tulee semmonen oranssi palkki tonne mun helaan. Jos mä hyökkään vihollisen siinä vaiheessa, niin mä saan helaa takaisin per lyönti. Siinä on semmonen lifesteal back, jos mä oon ottanut. Hideo Kojima, sehän se oli. Se oli. Mikä takia te kaikki itkette jaakkautta tai nussitte kaikista tai saakin talois? Täällä on vittu hirviöitä ja nää vaan nussii. Hyh teitä, hyh! Lasten pelissä. Mä enää ikinä pelaa Muumilaakson 3D-seikkailut 2. Okei, alareitti! Oh shit, sieltä tulee. Ei tullutkaan. Tuli se! Okei, yläreitti! Alareitti! Jesus! Nopeasti nyt! Mitä? Nopeemmin! En mennä ylemmäs! Ui vittu, te ootte hitaita. Fall down, bastard! Yläreitti! Se oli hauska tilanne kyllä. Mä dikkaan näistä niinku haastetilanteista, mitä tässä välillä tulee. Joo, sillä ei oo enää mun suoli, koska se silmät ei oo hiilostuneet. Ei se mitään, se oli vaan suoli. Tai suoli, kun siis verta. Oh-oh! Nyt haiskahtaa. Ja toi työksy menee. Okei, okay, ai. Musta tuntuu, että se mitä sä tapat ei oo biisti. Siisti amuletti. Siisti hattu. Beasts all over the shop. You'll be one of them. Sooner or later. Nota, boss. Yes, boss. Father Gascoigne! Yes. Sattuu. Aha! No kiva. Vähän erilainen bossi. Cool. Voi vittu toi backstep! Tällä kaverilla on kyllä aika paljon poisee enemmän kuin mulla, mä huomaan. Se on myös aika vittu crazy jämä. Mitä millä mä interruptaan sen. Ei! Backsteppaa! Vittu mitä poisee! Oh, mä tein se. I did it. Ups, seinä. Erto. Eri! Oh, what's that smell? It's my dick. Sweet blood. Oh, it seems to
Uh-oh. Ja sit se repäs sen blunderbussin taas. Vittu, toi on perse! Mii vittuuta mua ei huitoa! Mun vuoro, please! Wow. Jesus fucking Christ! Mulla loppu stamina, mulla loppu stamina. Hui vittu! Yes! Eat a dick, father! Piece of shit! Yeah! Toinen bossi, mikä meni ekaan. Yeah! Nää on badass, ei nää bossifightit ollu kyllä. Molemmat näistä tähän mennessä. Aika... oli muuten aika beast-tappelu. Key to the gate that blocks the tomb of Oedon. Oedon. Tomppa, onko tämä rahansa arvoinen peli? En mä osaa sanoa vielä. Tomppa, mä en valitettavasti osaa sanoa. Jos et sä oo niinku... tän pelisarjan oikeastaan suunnaton fani, niin ei välttämättä. Koska tää on semmonen peli, mikä heti ensimmäisessä käänteessä muun muassa läppäsee sua feissiin, et Jaa! Oho! Maske doodlio. Jumas kekka, mikä hyökkäys. By with insight! This path appears linked to the nightmare, but there are no messengers. Toi tos silleen, ota suikka tosta pois. Eka on aina ilmanen. Mä en huomannut tätä aikaisemmin. Is that the fucking moon? Holy shit, what's going on? I can't take it! Sä muuten puhuit, ette taio ostaa PS4 ton pelin takia. Niin, sen takia mä en ostanut PS4 ton pelin takia, vaan mä lainasin sitä kaverilta, jolla oli PS4, joka ei tarvii sitä noin viikkoon. The Burgenwerth Spiders. Spider hides all manner of rituals. And keeps our lost master from us. En yhtään odottaa. En mä osannut odottaa katsiin, niin mä vähän... säpsäri. Se oli oikeeli jotain, huomasitteks? Cathedral Ward. Okay. What up? You must be a hunter. Very sorry. The incense must have masked your scent. But if you spot anyone with their wits about them, tell them about this here Erden Chapel. They'll be safe here. The incense wards off the beasts. Cool. Spread the word. Tell them to come on over. Hatti, hatti, hatti hoo. What does the beast say? Jumalauta, sun naama on kalpea. No totta kai sä tuut ja... Jeesus Kristus, mikä... mulkku. What manner of beast are you? What manner of man are you? Se vihainen.
Hui vittu, olen vähän. Hui saatana! No jätkät sattuu. Ennen kuin mä menen eteenpäin, niin mä voisin kyllä hakea sen muija. Jännittää saada tietää lisää, sehän tässä on. Itse asiassa, joo. Withhold information. Tell Oedon Chapel. An outsider worth a lick of salt. Well, don't just stand there. Don't you have work to do? Go slit some throats. Get this mess done with. Darwin, trot along. Horo! Okei, nyt mä ostan sen blunderbussin tai se, ei kun repeating pistol. Thina thief. Thiesti pössi. Onks sulla lupa kantaa tota jäätävää tykkiä? Jeesus, sä pelästyt mut kun sä oot niin ruma. Fine law, can't say! Kevakko! Kato! Oi, countered! Jeesus, miten veristä puuhaa. Moi, pitää mennä. Top hat! Vittua äsken tapahtuu. Mitä aktuaalista vittua äsken tapahtuu. Joku todella, todella iso asia tarttu muhun. Ja sit siin luki frenzy. En mä kuollu kyllä, mut... What the fuck are you? Onks se tossa? Musta aukko jäbä. Safe place awaits ahead. Mikä väistö ja sieltä tulee selkää. Voi vittu haarukka jäbä. On monta reittiä taas mihin mennä. Menen ne tänne. Siellä on joku jäbä. Se on sniper jäbä! Jeesus sitä! Saakeli sniperi. Snipers! Is the best 360 no-scoper in all the XXX internet XXX. You're a beast hunter, aren't you? Aika nenäkäs jätkä. Oh, beg pardon. You may call me Alfred. I'm Hector. Protégé of Master Ligarius. Hunter of vile bloods. Why not cooperate? And discuss the things we've learned. Oh, very good. To celebrate our acquaintance. Fire paper. Talk about the Healing Church. As you know, the Healing Church is the fountainhead of blood healing. I have heard that the holy medium of blood healing is venerated in the main cathedral, and that counselors of the old church reside in the high stratum of the cathedral ward. Bergenworth is an old place of learning, and the Tomb of the Gods, carved out below Yharnam, should be familiar. Well, everything sacred in Yharnam can be traced back to Bergenworth. Madman's knowledge. Joku juoksentelee mun alapuolella. Ah! Secret. Uh-oh. Uh-oh. Nothing but items here. Hyvä. Do I fear the dark? Poof. Poof! This town is abandoned. I give up. Vittu kun mä painelen nappulaa ihan lukaan, vaan mä ajattelin, että se on you cannot open this. You there! Hunter! Didn't you see the warning? Turn back at once. Old Yharnam.
spurned and abandoned by men, is now home only to beasts. Turn back, for the hunter will face the hunt. Screw you, you can't tell me what to do.